From the river to the sea. From the river to the sea. Palestine will be free. Palestine. Free, free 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 Palestine. Aseista, niitä on USA! Sentäkin on yhtä lailla rikollisiin sotarikollisiin kuin mitä Israel on ilman United States ja Brittejä ja Ranska ei ole olemassakaan Israeli, joten on kaikki yhtä lailla terroristi. Mä huudan, mä itken, mä raivoin, mä en tiedä mitä tehdä. Sen takia mitä siellä tapahtuu. Sen takia mä annan puheenvuoron. Meillä on tänään juontamassa Kansallisteatterin näyttelijä Elsa Anttikainen, antakaa aplodit hänelle. Yes, me ollaan täällä hyvän asian puolesta. Ja minkä takia me ollaan täällä? Koska vapaa, vapaa, Palestiina! Vapaa, vapaa, Palestiina! Vapaa, vapaa, Palestiina! Vapaa, vapaa, Palestiina! Free, free, Palestine! Free, free, Palestine! Free, free, Palestine! Free, free, Palestine! Ja sit me kutsutaan eka puhuja meille tänään. Suomen palestinalaisten siirtokuntayhdistyksen puheenjohtaja William Shiblock! Aplodit! Salamu alaikum. Is there anyone in the world still think, still doubt that what is happening now in Gaza is not a genocide? Is there somebody over there that think that what's happening now in Gaza have started on the 7th of October? Palestinians has been hostages not only in Gaza. In Gaza, in the West Bank, and inside Israel, but particularly in Gaza, Palestinians had been hostages on their own land inside the biggest, the world biggest prison, open-air prison. You can cross Gaza, by the way, in 10 minutes by car from side to side. There lives more than 2 million persons. The whole world at the moment witnesses a genocide being this genocide is going on at the moment under the sight of the world leaders who failed to provide citizens, civilians in Gaza with a ceasefire, with an immediate ceasefire. Shame on you. The slaughter of men and women and children happens now in front of our eyes. Gaza is being raped and we are just watching it. Above that, we are being condemned for being slaughtered. The phrase of two people living on the same land, sharing the same land, is not really true. One people have everything, the other people have nothing. One people have hospitals, the other people bombards the other people's hospitals. Palestinian refugees all over the world have less support, have less care than any other refugees around the world. For this reason, we demand full protection, international protection for the Palestinian people.
in Finland and as Finnish citizens, we demand our government to take action to stop the arms trade with Israel. We demand our government to boycott Israeli goods, especially those that are produced in settlements. We call on our government to recognize the state of Palestine as an independent state in accordance with the UN resolutions. Now, stop the arms trade with Israel. We, in Finland, we are providing Israel with intelligent technology that guides the Israeli missiles that fall on the heads of the Palestinian citizens in Gaza. And we tell Israel what Pablo Neruda have said earlier: you can cut all the flowers, but you can never prevent spring from coming. He ei uskalla vaarantaa meidän asekauppoja Israelin kanssa. Sen takia he sanoivat, että Suomi pidättäytyy muun EU-viiteryhmän kanssa äänestämästä. Kumma juttu, Ranska ja Norja äänesti inhimillisen tulitauon nyt puolesta. Suomi ei! Mitä te sanotte näille Arkadianmäen persenuolijoille? Suomen on syytä lopettaa asekaupat Israelin kanssa heti. Suomen on syytä tunnustaa Palestiinan valtio. Kahden valtion malli tarvitaan kaksi tunnustettua valtioa. Jos Israel on tunnustettu 75 vuotta sitten, Palestiinakin pitää tunnustaa. Palestiina on kuulunut tunnustaa jo 75 vuotta. Missä viipyy Palestiinan tunnustus? Missä palestiinalaisten ihmisoikeudet? Jokainen palestiinalainen syytön vauva, äiti, vanhus, kuka tahansa marttyyri, se veri huutaa kostoon. Jokaista murhattua palestinaista ei unohdeta koskaan. Mitä Israel kuvittelee, että voidaan pyyhkiä pöydän alle? Hiekka Israelin tiimalasissa vähenee päivä päivältä. Sionisti entiteetin päivät on luettu. Me, sinä, me voidaan kaikki auttaa sitä nousemalla vastaan. Te olette täällä sen takia tänään. Teillä on munaa, kiitos. Teillä on sydäntä. Kiitos, siskot ja veljet. Shukran jazilan. Tahia palestein. Kiitos, Kare Pohja Virta. Isot aplodit silleen tähän väliin. Pakko huuta. Palestina! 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 Ja seuraavaksi me kutsutaan tänne lavalle puhumaan Palestiinan valtion suurlähettilästä Sira Jori. Tervetuloa, welcome! Isot aplodit! All your solidarity, when I see all these people, make solidarity with our people, for sure Palestine will be free. Secondly, we need from all this accidental government to recognize what happened. What happened, it is a genocide against our people. It has to be stopped, stopped, stopped. And all these countries have to qualify Israel that a terrorist state and have to put all these leaders in Israel to be judged. To be judged, and because it is not acceptable in this time and in this world now, they have to be civilized, not us. They have to be
as a human being, Eritrea that is a human being. 8,000 Palestinian murder, it is enough. 4,000 children, it is enough. 18 hospital now destroyed, it is enough. It is enough that the state, when they vote to stop a ceasefire, they have to stop it. They have to accept it and to stop now ceasefire against our people. And the humanitarian assistance have to be delivered immediately, because it is all the condition of genocide. Israel, it is implied in our Gaza Strip. And the ill treatment, all the treatment and terrorist treatment, these settlers and the army of Israel attack our people in the West Bank. And it is enough. And in the end, I have nothing to add. I'm joining my leaders of the Palestinian community, Maricho Black, for what all his statement he say. And I thank you in the name of our people. Thank you for your solidarity. Continue to push the Finland to take the right position with our people. Thank you. Thank you, Pitos. Papa, papa, Palestina! Papa, papa, Palestina! Papa, papa, Palestina! Papa, papa, Palestina! Seuraavaksi me kutsutaan tänne Sumut-järjestöstä Syksy Räsänen puhumaan. Tervetuloa. Missä? Tervetuloa. Down, down, Israel! Down, down! Free Palestine! Free Gaza! Palestine! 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 Kiitos. Kiitos. Mä olen tosiaan Syksy Räsänen. Mä olen täällä Uuden Palestiinan solidaarisuusjärjestön Sumut, Suomen Palestiinan-verkoston varapuheenjohtajan ominaisuudessa. Mä olin eilen podcastin nauhoituksissa kokoomuksen kansanedustaja Atte Kalevan kanssa. Ja hän kannatti sitä. Tämä tulee maanantaina ulos tämä nauhoitus. Hän kannatti sitä, että Gazaan ei anneta apua, eikä sinne päästetä ruokaa, vettä eikä polttoainetta. Kun huomautin, että tämä tarkoittaisi satojen tuhansien ihmisten kuolemaa, hän jatkoi tämän puolustamista, eli tuki kansan murhaa. Tällaisena hetkenä mä koen suurta henkistä etäisyyttä. Koen henkistä etäisyyttä myös tänään aamulla, kun heräsin ja luin uutisista, että huolimatta siitä, että Israelin pommitukset jatkuu, tappaa satoja ihmisiä joka päivä, on tappanut yli 7000 ihmistä, noin 40% lapsia, niin Suomi, kuten mainittu, äänesti tyhjää YK:n yleiskokouksessa päätöslauselmassa, missä tuomittiin kaikkien siviilien tappaminen, niin israelaisten kuin palestiinalaisten, ja vaadittiin välitöntä tulitaukoa. Kun Suomen hallitus ei kannata tulitaukoa, se tarkoittaa sitä, että se kannattaa väkivallan jatkamista. Se termi, millä tätä oikeutetaan, on Israelin oikeus puolustaa itseään. Kaikilla mailla on oikeus puolustaa itseään, mutta Gazan umpimähkäinen pommittaminen, siviilikohteiden tarkoituksellinen pommittaminen, nälkään näännyttämisen käyttäminen sodan aseena ei ole itsepuolustusta. Laajemmin, Israelin vuosikymmeniä jatkunut
päivittäinen väkivalta ei ole itsepuolustusta. Israelin merkittävin ihmisoikeusjärjestö B'Tselem on todennut, että Israelin väkivallan tarkoituksena on ylläpitää järjestelmää, joka takaa yhden etnisen ryhmän ylivallan, eli apartheidia. Entä palestiinalaisten oikeus puolustaa itseään? Jotkut eivät halua puhua siitä, jotkut sanovat, että asia on monimutkainen. Asia on lopulta hyvin yksinkertainen. Kenelläkään, ei miehittäjällä eikä miehitystä vastustavilla, ole oikeutta hyökätä siviilejä kohtaan. Tämän Hamasin hyökkäyksen uhreista suurin osa oli siviilejä. Mutta kaikilla kansoilla on oikeus aseellisesti vastustaa miehitystä. Kun kyse on Ukrainasta, jokainen suomalainen ymmärtää tämän. Mut minun asiani täällä Suomessa ei ole kehottaa ketään nousemaan aseensa jossain muussa maassa, Palestiinassa tai Ukrainassa, tai sanoa heille, että älkää asein vastustako teihin kohdistuvaa miehitystä. Tämä päätös kuuluu niille ihmisille, jotka elää sen miehityksen ja hyökkäyksen alla. Mun velvollisuuteni suomalaisena on huolehtia siitä, että minun valtioni ja ne päättäjät, jotka istuvat täällä arkipäivinä, eivät nyt, että he estävät ihmisoikeusloukkauksia, kansainvälisen oikeuden rikkomuksia ja erityisesti lopettavat Suomen osallisuuden niihin. Nyt kaikkein tärkeintä on se, että Suomi vaatisi tulitaukoa nyt niin kuin on tehnyt Norja, niin kuin on tehnyt Irlanti, niin kuin on tehnyt Ranska, niin kuin teki valtaosa maailman maista. Suomi on maailman mielipidettä vastaan tässä asiassa. Mutta ja samalla kun Suomi vaatii Suomen pitää vaatia tulitaukoa, niin Suomen pitää myös lopettaa oma osallisuutensa tähän. Loppu asekaupoille, loppu sotilaalliselle yhteistyölle Israelin kanssa, loppu laittomien siirtokuntatuotteiden tuonnille. Kiitos. Israel on terroristi! Netanyahu terroristi! Israel on terroristi! Israel on terroristi! Netanyahu terroristi! From the river to the sea! Palestine will be free! Palestine will be free! Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Israel Baraya! Israel Baraya! Lasten Kabaya! Lasten Kabaya!